Mitä tänään syötäisiin? Nyhtökaura käristys ja kaikilla mauste. Mä olin syksyllä Lapissa vaeltamassa ja pari päivää sitten iski niin järkyttävä himo päästä takas niihin samoihin makuihin. Mä haluan nyt tehdä tämän klassikkoruuan, mitä me siellä syötiin, eli poron käristyksen, mutta täysin uusilla vaatteilla, eli täysin vegaanisen. Ja verkkokaupassa mua tulikin sitten vastaan Golden Greenin kovasti kehuttu nyhtökauran nude, jonka mä haluan nyt tähän käyttää. Kattila saa olla ihan hyvän kokonen perunoita varten. Punaisia perunoita. On tarpeeksi jauhonen siihen, että kun me halutaan se soseuttaa, niin siitä tulee mukava rakenne ja hyvän makunen ja soveltuu just erityisen hyvin muusseihin ja soseisiin ja pyreisiin. Laitetaan nämä pikkasen pienemmäksi, nämä aivan valtavia jättiläisiä, eli ehkä yhteen neljäsosaa yksi peruna ja sen jälkeen vettä sen verran, että perunat just peittyy. Ripaus suolaa ja olat kaakkoa. Käristyksen kanssa jatketaan. Klassinen lähtö, eli sipulin pilkkominen sekä freesaaminen margariinissa. Kun alkaa kuulua ekat sihahdukset, niin sipulit vaan mukaan. Kauratuotteitahan on nykyään aivan valtava määrä. Ja kauralla sanotaan myöskin olevan todella pieni hiilijalanjälki. Tämä mua kiinnostaisi, että miksi tämä on just näin? Kaura on erittäin vastuullista ruokaa ja sen hiilijalanjälki on suhteellisen pieni. Se kasvaa täällä lähellä Pohjolassa ja tarvitsee vähemmän torjunta-aineita, koska sillä on hyvä vastustuskyky erinäisiä kasvitauteja vastaan. Ja se tarvii vähemmän pinta-alaa, kun sitä viljellään verrattuna muihin viljalajeihin. Sillä väliin, kun nyhtökaura paistuu pannulla, niin hei kaveri, sulla on nyt hyvin aikaa käydä tilaamassa K-ruoka YouTube-kanava itsellesi. Nyhtökaura on nyt paistunut pari minuuttia pannulla. Klassinen olut. Mä lisään tänään alkoholitonta tummaa olutta. Sekoittelet sitä jonkun verran, mutta on aika hauska, että sen saa jättää tämmöiseksi aika isoiksi paloiksi. Silloin se kestää hyvin sitä lämmitystä. Ja 10 minuuttia saa hautua tässä pannulla. Ja voidaan lämmittää tässä välissä kasvisrasva ja margariiniseos. Klassiset lisukkeet kuuluu totta kai pakettiin. Mulla on täällä ihania suolakurkkuja, mitä mä leikkaan lisukkeeksi. Kokonaisia etikkapunajuuria. Siihen se jälki jäi. Puolukkohillo. Laitetaan tänne vaan söpö lusikka pystyy. Pikkasen pyöräytetään. Hei, nyt on perunoiden vuoro. Nää sanoo, että kyllä kiitos. Ei muuta kuin kansi päälle. Varovainen ote. Käytä keittiöliinaa, jos pennaat, jos tulee kuumat höyryt sormille. Mulla on täällä niin old school survin kuin voi olla. Isoimmat potut survataan pienemmiksi ja sitten kun me ruvetaan lisäämään tuota kaura kasvisrasvaa, niin siinä vaiheessa mä oon tämän vispilän käyttöön. Tätä meidän kaura kasvisrasvaa ja margariinia tänne vähitellen. Kypsää perunaa ei saa koskaan liikaa vaivata. Sekoitetaan just sen verran, että saadaan tästä hyvän makunen kuohkeen ja haluttu rakenne. Ja sitten sen jälkeen jätetään rauhaan niin sanotusti. Vähän margariinia, ripaus suolaa, pikku makustelu. Tosi kiva. Mä käyn hakemaan lautasen ja sit ruvetaan heti syömään. Pesämuustista, käristys suomalaisesta kaurasta. Mä haluan tänne kaikkea ja vähän enemmänkin. Hei, mitä sanot? Ollaanko Helsingissä vai ollaan Kilpisjärvellä? En mä enää tiedä. Käy tsekkaa koko resepti osoitteesta kruoka.fi tai kruoka-sovelluksesta.